Mut se lopetit. Jumalista. Hyvää iltaa. Mä olen niin innosta piuke, että mun oli ihan pakko tulla Vautunkon. Mulla on tämmöinen henkilökohtainen navigaattori. Se on todella ehdoton peli. Auttaa tilanteessa kuin tilanteessa. Kyllä. Nyt mä tiedän tasan, mikä mun elämä menee. Mitä milloin miskin pitäisi niin ajatella. Mulla ei enää mitään vaikeuksia tehdä itsenäisiä päätöksiä. Et kaikki tämä niin sä olet baaritiskiläisen iänykun, että ottaisinko mä oluen vai GT:n. Tai kun sä menet niin on se Ilta-Sanomat vai Iltalehti. Tai sit niin mulla kävi kerran vuonna 85, että ottaisin mä blondi vai bruneeten. Kaikki muu helpottu, no aivan älyttömästi. Mä näytän teille kuista toimii. Mä näytän tähän pääsimottiseen vakioajattelun säätimen. Näin. Tämän kanssa pystyy arjessa vetelemään ihan viikkotolkkuun. Se on tieto, hei, ei rasitu polla. Formula, tissi, formula, vähän närästää. Laitoinkohan mä loton? Helvetin hyvä perse. Formula, vielä mä saatana sanon sille paskiaiselle. Formula, jano, olut, tiskille, tilaa, pankki vai luotto, pankille. Helvetin hyvät tissit tolla tarjoilijalla. Liian hyvän näköinen en saa tolta. Liian pienet on noi tissitkin, formula.